nyt kyllä mitä tekee Ben Mee, luotti vähän liikaa Nathan Collinsiin ja Salah käy laittamassa pallon verkkoon. Ben Mee, penni ajatuksistasi. Nathan Collins kyllä hoitaa, no ei hoida. Ja Salah on palannut takareisi vammastaan syöttämällä maalin ja iskemällä nyt kauden 15. Tämä herra takoo maaleja, takoo niitä huvikseen, takoo tehoja. Egyptin prinssi on palannut. Kyllä on anteeksi antamatonta tämä puolustaminen tietyissä tilanteen vaihdoissa.